Moi, mun nimi on Leena Pakonen ja kerron sulle nyt nopeasti aikaa suunnittelukalenterista, mikä on sen tausta ja miten se toimii, miten sitä käytetään. Aikaa kalenterihan sai alkunsa siitä, että mä etsin elektronisen kalenterin rinnalle jotakin semmoista järkevää tapaa pitää tehtävälistat hallinnassa ja myös tehdä sitten semmoista suunnittelua siihen, että milloinka tietyt tehtävät pitää saada tehdyksi ja pääsee niissä omissa tavoitteissaan sitten eteenpäin. Mutta mä en tuolta sitten elektronisesta maailmasta löytänyt semmoista ohjelmistoa kännykkään tai tietokoneelle, mikä olisi sillä tavalla toiminut kuin mä toivoin. Mutta mä siitä huolimatta ehdottomasti halusin käyttää elektronisia kalentereita niiden kätevyyden takia ja synkronoitavuuden takia. Enkä halunnut sitten rinnalle semmoista niin kuin järjestelmäkalenteria tai muunlaista semmoista kalenteria, koska sitten mulla olisi ollut päällekkäin niitä asioita ja kokemuksesta tiedän, että sitten mikään kalenteri loppujen lopuksi ei olisi ajan tasalla ja se olisi vähän hankalaa. Eli mä halusin välttää päällekkäisyyttä, mutta löytää sen elektronisen kalenterin rinnalle myös sujuvan suunnittelujärjestelmän. Ja erinäisten mutkien ja erinäisten ajankäytön suunnitelmien opiskelun jälkeen niin löytyi sitten oikea malli, jota mä ensin testasin ja sitten sain vielä tämmöiseen kalenterin muotoon sitten tämän lopulta teetettyä. Ja kansivaihtoehtoja on 2 erilaista, eli sieltä löytyy vähän tämmöinen kukallinen, kuviollinen versio ja sitten löytyy tämmöinen hyvin neutraali, tummempi kansiversio. Eli toivon, että näistä tyylikkäistä vaihtoehdoista nyt sitten jokaiselle löytyy se oma sopivansa ja jatkossa sitten varmasti tulee myös uusia vaihtoehtoja mukaan. Se, miten sä lähdet käyttämään tätä kalenteria, no ensinnäkin täältä löytyy jokaisen kalenterin välistä sitten erillinen ohje, jonka sä voit sitten heittää pois tarvittaessa, sitä ei tarvitse aina kuljettaa mukanansa, mutta josta sä voit sitten muistella myös itsellesi välillä, että mitäs tänne pitikään laittaa ja mihin kohta. Käydään nopeasti nyt sitten läpi, että mitenkä tätä käytetään. Kun sä avaat tämän kalenterin, niin sä löydät täältä alkuosiosta tämmöisen lukujärjestysmäisen sivun, johon sä voit merkitä sen kuukauden tai ylipäätään, mitä sulla nyt yleensäkin on semmoisia säännöllisesti viikonpäiviin sidottuja asioita, hoidettavia juttuja ja jotakin harrastuksia ja niin poispäin, mitä sä hoidat. Eli ne pysyy muistissa siellä ja auttaa tietenkin siinä suunnittelussa myös. Sitten, miten sä lähdet itse tätä suunnittelua tekemään, niin sä avaat ensinnä viikkoaukeaman. Ja viikkoaukeamalta sä aloitat täältä vasemmalta sivulta, mutta oikeasta sarakkeesta. Ja sinne sä lähdet sitten kirjaamaan ajatuksen virtana kaikki semmoiset tekemättömät työt, tehtävät ja velvollisuudet, mitkä sulla siellä päässä sitten pyörii ja on semmoisia niitä nalkutuksen aiheita siellä sisäisessä äänessä. Niin ne sä listaat tähän. Ihan kaikki töihin liittyvät ja sitten sinne yksityiselämään liittyvät ihan kaikki jutut. Ja niin pitkästi kun niitä tulee. Sen jälkeen lähdet käymään sen listan läpi sillä ajatuksella, että sisältyykö sinne jotakin semmoisia asioita, jotka sä voit ja sun olisi hyvä antaa jollekin toiselle tehtäväksi, koska eihän sun aina tarvitse välttämättä tehdä kaikkea ihan itse. Tämä D-sarake viittaa delegointiin ja se on käytännössä sitten sitä varten, että sä voit merkata sinne nimikirjaimet tai nimen sen asian kohdalle, minkä sä sitten siirrät pois. Silloin se ei jää sinne sitten kummittelemaan sun tehtävälistalle enää. Sen jälkeen sä käyt läpi sen listan sillä ajatuksella, että kun kaikkea sä et välttämättä ehdi ja pysty tekemään näistä asioista seuraavalla viikolla, vaan on hyvä miettiä vähän, että mikä olisi semmoinen tärkein asia, mitä sä teet ja saat hoidettua, niin sillä perusteella lähdet katselemaan sieltä sun viikon timantit. Viikon timantteja voi olla
esimerkiksi 3-6 kappaletta riippuen siitä, että kuinka isoja asioita ne on ja kuinka paljon ne vie sulta aikaa. Tietenkin jos on oikein tosi iso juttu, niin se on myös hyvä vielä pilkkoa pienempiin osiin. Mutta ihan ne asiat, mitkä eniten veis sua sun tavoitteissa eteenpäin, mitkä eniten, jos olet vaikka yrittäjä, niin mitkä eniten sulle toisi tulovirtaa pitkällä aikajänteellä tai lyhyemmällä. Ja kaikki semmoiset, mitkä jotenkin palvelee sitä sulle tärkeitä asioita, niin ne on niitä juttuja, mitkä pitäisi päätyä sitten tänne timantteihin. Sitten sä näet täällä timanttien alapuolella kohdan kultahiput, jonne sitten tulee semmoiset vähän pienemmät rutiininomaisemmat asiat, jotka käytännössä on vaan sitä sun arjen elämistä tukevia, hoidettavia asioita. Sinne voi tulla lääkäriajanvarauksia, sinne voi tulla siivoukset, sinne voi tulla leipomiset tai sinne voi tulla mitkä tahansa omasta kodista huolehtimiset ja lapsien asioita, tiettyjä rutiininomaisia juttuja, niin, jotka kuitenkin pitää siellä jotenkin siellä sun tehtävälistalla olla mukana, mutta ei vie sulta niin sitä aivokapasiteettia tai energiaa muuten, mutta ne pysyy siellä muistissa. Sitten aikaa-kalenterin yksi tausta-ajatus on se, että pidetään huolta sitä elämän tasapainosta. Ajanhallinnassa on mahdollisuus mennä äärimmäisyyksiin ja siinä tehokkuuden tavoittelussa on mahdollisuus mennä äärimmäisyyksiin ja se ei ole kovin hyvä tie. Sen vuoksi mä oon halunnut pitää täällä muistutuksen siitä, että huolehditaan sitä meidän omasta hyvinvoinnista myös ihan säännöllisesti ja koko ajankin. Ja varataan sille myös se oma aikansa. Niinpä täällä on 3 kohtaa, eli sieltä löytyy harmonia, joka viittaa semmoisiin rentouttaviin asioihin, rentouttaviin aktiviteetteihin, mitä sä voit tehdä viikon aikana. Sitten on energiakohta, joka on semmoista iloa ja virtaa ja energiaa tuova aktiviteetti tai aktiviteetit. Ja sitten mä haluan muistuttaa myös semmoisesta asiasta, että aina sinne viikkoon varmasti sisältyy joku tähtihetki, jota on sitten kiva odottaa ja joka tavallaan antaa semmoisen vähän kivan sävyn ja merkityksen sille viikolle, niin etsit sieltä myös sen. Se voi olla pieni asia, se voi olla suuri asia, mutta että jonkun semmoisen motivaatiohetken sieltä löydät, niin se on hyvä. Eli tasapainoa ja pilkettä silmäkulmaan myös vähän. Sitten sä siirryt sen jälkeen tänne kokonaishahmotelmaan siitä sun tulevasta viikosta. Ja täällä sulla sitten on jokaiselle päivälle oma paikkansa ja sitten vielä jaoteltuna tällä tavalla karkeasti aamupäivään, iltapäivään ja iltaan. Ja nyt käyttäen hyväksi sitä sun viikon vakiota ja sitten tätä sun pään tyhjennyssivua, niin sä voit tänne nyt sitten lähteä hahmottelemaan, että mitä näistä asioista sitten, missä kohtaa viikkoa ja päiviä sä niitä sitten hoidat. Ja tämä on tarkoitettu nimenomaan semmoiseksi karkeaksi hahmotelmaksi. Tännekään ei tarvitse niitä joka ikistä tapaamista laittaa, joka sitten siellä elektronisessa kalenterissa on. Elektronisen kalenterin tehtävä on pitää ne muistissa. Tänne sä sitten suunnittelet ne muut asiat. Mulla täällä muun muassa on semmoisia toki aikaan sidottuja juttuja, että jos mulla on esimerkiksi valmennuksia näin tiettynä päivänä, mulla on sitten se kohta täällä merkattuna, että valmennukset tai sitten jos mulla on tapaamisia jonkun kanssa tai palaveria, niin sitten joku aamupäivä voi olla, että siellä on niin merkattuna vaan, että palaverit tai näin poispäin. Sitten illat mulla usein menee tuolla treenien parissa, eli mulla on ne tonne merkattuna. Ja sitten siellä on ripoteltuna nuo timantit ja kultahiput sitten tuonne. Ja tietenkin tärkeää myös sitten, että jos ei tähän, niin viimeistään sitten sinne päiväsivuille ruvetaan laittaa myös nuo harmonia- ja energiahetket. Jokaiselle päivälle on mahdollisuus sitten vielä laittaa joku tsemppaava otsikko tai joku tämmöinen teema. Ja niitä on ihan hauska sitten omaksi iloksi vaikka sinne laitella sitten, niin tulee siitäkin semmoinen jännä tsemppi aina sinne päivien kulkuun.
Kun viikko sulla on sitten mietittynä, niin sä voit siirtyä ensimmäiselle päiväsivulle. Ja päiväsivut sä voit täyttää toki ihan päivä kerrallaan. Niitä ei ehkä kannata ahnehtia hirveän pitkälle eteenpäin, koska ne suunnitelmat usein sitten muuttuu hyvinkin nopealla aikajänteellä. Kun sä siirryt päiväsivulle, sä löydät sieltä myös pään tyhjennyssivun, tai siis kohdan. Ja sinne sä voit laittaa sitten sille päivälle tämmöisiä pienempiä hoidettavia asioita, tai sitten ihan päivittää sitä sun viikon pään tyhjennyslistaa, että mitä sulla aina päivän mittaan tulee mieleen, niin merkkaat tänne. Sitten se ensimmäinen juttu sen jälkeen, mitä sun täytyy valita sille päivää, on hakut. Ja näitä tulee tuolta kullankaivuun maailmasta nämä termit, eli tarkoittaa ihan rehellisesti hakkua. Ja nämä hakut on sellaisia tehtäviä, jotka vaatii vähän enemmän ponnistelua. Vaatii sitä aivotyötä tai vaatii ihan fyysistä työtä, vaatii vähän enemmän aikaa, vaatii tahdonvoimaa ja sinnikkyyttä. Mutta ne on pakko sun tehdä, jotta sä pääset asioissa eteenpäin. Ja sulla on mahdollisuus valita tänne 3 hakkua. Toki sä voit ihan joustavasti sitten tuota lukumäärää siellä vaihdella tilanteen mukaan. Mutta tähän sä kuitenkin kirjaisit ne, että mitkä sun ensisijaisesti pitäisi sen päivän aikana saada aikaiseksi. Sitten sen alapuolella sulla on vaskoolit. Ja vaskoolit on semmoisia asioita, ne on ikään kuin päänavauksia, aloitteita, joiden se tulos ehkä tulee vasta konkreettiseksi sitten pitkällä tulevaisuudessa. Mutta että jotta sulla niin kun, tulee niitä mahdollisia tulovirtoja tai mahdollisia tuloksia ja mahdollisia uusia juttuja myös tulevaisuudessa, niin joskushan sun on ne aloitteetkin tehtävä. Ja ne ei välttämättä vie hirveästi aikaa juuri nyt, mutta että sun täytyy kuitenkin se joku yksi puhelu tai yksi pieni keskustelu käydä tai yksi sähköposti lähettää tai vaikka jos olet lähdössä hakemaan töitä, niin sun täytyy se ansioluettelo päivittää tai ihan mitä tahansa. Nämä on niitä päänavauksia. Ne on ikään kuin se kourallinen hiekkaa sinne vaskooliin ja sitten sen jälkeen sä odotat, että huuhtoako se vesi sulle sieltä pelkkää hiekkaa vai löytyykö sieltä kultahippu. Eli jotain semmoista aloitetta, mitä sä sen jälkeen jäät odottelemaan, että mitä se tuottaa tulosta. Sitten sulla on oma paikka vielä tämmöiselle karkealle päiväsuunnitelmalle. Taas muistutan, että sulla on siellä elektronisessa kalenterissa ihan tarkat ajat palavereille ja tapaamiselle ja niin poispäin. Mutta tähän sä voit sitten tehdä semmoisen hahmotelman, että minkälaisina isompina kokonaisuuksina sä sen päivän näet. Ja siellä voi olla aamupäivä vaikka sitten jotakin projektin valmistelua ja sitten on lounas merkattuna vaikka jonkun kanssa ja sitten on iltapäivälle palavereita ja näin poispäin. Mutta sun ei tarvitse muuta kuin laittaa sinne, että isommat aikakokonaisuudet ja illalle omat suunnitelmat. Ja sitten tärkeää, sulla on täällä se sun voimapankki myös mietittynä sille päivää. Ja muista nyt ihmeessä sitten laittaa niille myös ne ajat harmonia- ja energiahetkille tähän päiväsuunnitelmaan tai sitten sinne sun elektroniseen kalenteriin. Niin sä voit sitten päivän mittaankin tarkistella täältä, että mitkä sulla tulee tehdyksi mihinkin aikaan myös nämä asiat. Täällä on tähtihetki tietenkin myös sille päivää, mikä on sen päivän helmi. Toisella sivulla sulla on sitten mahdollisuus merkata muistiin ideoita, ajatuksia, muistiinpanoja sen päivän aikana. Toinen vaihtoehto, mihin sä voit käyttää tai toinen idea, mihin sä voit käyttää tämän sivun, on päiväkirja. Sä voit myös päivän päätteeksi kirjailla tähän päivän oivalluksia ja oppeja ja vähän kirjailla, mitä tapahtui ja mitä oli kivoja juttuja ja kiitollisuuden aiheita esimerkiksi. Niin tämä toimii sitten myös samalla sulle päiväkirjana ja semmoisena oman palautteen antajana. Ja toki ihan mihin ikinä haluatkin käyttää, niin voit tuon sivun sitten käyttää. Eli kehotan toki käyttämään myös sitä omaa luovuutta sitten, että miten tämä parhaiten koet, että sulle istuu tämä kalenteri. Jos sä oot hyvin tavoitehakuinen ihminen, niin on sinulle myös varannut sitten mahdollisuuden
tehdä myös kuukausikohtaisen tavoitteen tänne ja ihan tehdä sopimuksen itsesi kanssa siitä, että mikä se sun kuukauden tavoite on, jolloin sekin pysyy täällä kalenterissa muistissa. Sen lisäksi sieltä aikaa tuotteesta löytyy myös tämmöinen kirjanmerkki tai kortti. Tätä voit käyttää ihan kuinka haluat, mutta tämä sopii näppärästi myös tuonne kalenterin väliin. Ja täällä toisella puolella on aikaa vuodelle ja toisella puolella aikaa kuukaudelle. Ja taas lähdetään siitä ajatuksesta, että keskitytään löytämään sitä aikaa nyt tärkeille asioille. Ja esimerkiksi itse olen tässä omaan korttiini laittanut ensinnäkin nyt vuoden, mitä tämä koskee. Sitten mä olen antanut sille vuodelle teeman, eli siellä on sitten se teema tai yksi sana esimerkiksi, joka kuvaa sitä vuotta tai sitten joka on semmoinen tärkeä asia mulle, mitä mä haluan pitää mielessäni sen vuoden ajan. Siellä on sitten muutama tämmöinen tärkeä asia. Nämä ei välttämättä ole aina, siellä on myös tavoitteita, mutta siellä on myös semmoisia teemoja ja asioita, mulle tärkeitä asioita, mihin mä haluan panostaa aikaani ja energiaani tämän vuoden aikana, huolehtia, että ne pysyy mulla sitten huomion kohteena. Siellä on muun muassa sitten, paitsi että on omaan yritystoimintaan ja omaan työhön liittyviä asioita, niin siellä on myös opiskelun asioita ja siellä on myös hyvinvoinnin asioita. Eli tavallaan se mun elämän paletti sitten, miten mä nyt tänä vuonna haluan sen nähdä, niin se on siellä. Sitten toisella puolella, jos sä haluat, niin sä voit jokaiselle kuukaudelle ottaa vielä omia teemojasi, jotta nekin pysyy sitten mukana. Yksi hauska idea, mihin tätä kuukausijuttua voi käyttää, on myös se, että jos sä oot kovin kiinnostunut monesta erilaisista kokemuksista esimerkiksi, niin jos sä haluat vaikka testailla eri liikuntalajeja ja sulla olisi kova hinku opetella crossfittiä ja kova hinku opetella riippuliitoa tai kiipeilyä ja kova hinku vähän sitä sun tätä, niin sä voit tänne vaikka sit laittaa sulle jokaiselle kuukaudelle sen oman lempparijutun, mitä sä haluat sinä kuukautena testata. Niin silloin sulla on se rauha siitä, että vaikka sun tekisi varmaan mieli tehdä kaikkea kerralla, niin tällä suunnitelmalla sitten niin sun tulee käytyä kuitenkin ne kaikki omalla ajallaan läpi. Ja sä saat oikeasti nauttia ihan jokaisesta asiasta ja niille löytyy se oma kohta sitten siellä sun suunnitelmassa. Eli myös tämä pieni muistikortti tähtää siihen, että kaikessa tässä meidän elämän suunnittelussa ja hallinnassa niin meillä pysyisi semmoinen tietty jousto ja rentous ja fokus, tämä niin kuin pääpaino kuitenkin sillä, että elämä on tarkoitettu oikeasti siihen, että me myös nautitaan siitä ja että siellä tasapainoisesti löytyy paitsi niitä sitten meidän työhön ja tavoitteisiin liittyviä asioita, niin sinne löytyy myös sitten niitä meidän hyvinvointiin liittyviä asioita. Eli tasapainoa ja nimenomaan sitä aikaa haetaan näillä tuotteilla. Nämä aikaa suunnittelukalenterit soveltuu eritoten semmoisille ihmisille, joilla on paljon meneillään elämässä erilaisia asioita töissä tai yksityiselämässä tai jopa molemmissa. Ja sopii myös semmoisille ihmisille, joilla on mahdollisuus myös vaikuttaa siihen, että miten se päivä rakentuu. Eli semmoisia ihmisiä kyllä löytyy varsin paljon eri ammattialoiltakin ja oikeastaan siinä se on se määritys vaan, että jos susta tuntuu siltä, että sulla on haasteita siinä, että sä saat kaiken tehdyksi, mitä sä haluat saada tehdyksi, niin silloin tämä suunnittelukalenteri voi olla se, joka auttaa sua pitämään sen kokonaiskuvan hanskassa ja samalla sitten pystyt huolehtimaan siitä, että ne pienetkin asiat tulee sillä sitten omalla ajallaan tehdyksi, plus vielä pystyt sitten huolehtimaan siitä, että niille sun hyvinvoinnin asioille ja niille elämän pehmeimmille arvoille myös löytyy sitten riittävästi aikaa. Kiitos sulle ajasta, kiitos, että katsoit tämän videon loppuun ja jos kiinnostuit, niin tämä kalenteri löytyy sitten sieltä nettikaupasta ja voit vaikka heti käydä sen sieltä itsellesi tilaamassa. Mä toivotan sulle paljon
hyvää aikaa elämääsi ja hyviä hetkiä elämääsi. Kiitoksia. Moi moi!